claro. No niin, täällä ollaan kohteessa Juhan kanssa. Miltä se Rikin tuoksunen vesi maistuu? En oo maistanut onneksi vielä, mutta haistanut valitettavasti on. Tää on ihan jees näköinen. Ihan mukava täällä on lillua. Sitten mihinkään pääse. Täällä on ihan siisti näköistä. Kuitenkin loppuviime. Niin. Summapa Juha päivän anti. Aika paljon on tullut käveltyä, aika paljon on tullut nähtyä. Ja lilluttuakin nyt jonkun verran tässä, että ei tää ihan huonoa. Ei. Joskus ysin pintaan lähdetään ajelemaan. Niillä huudeilla joo. Ja nyt näyttäis kello olevan jotakin varti yli 4. Joo. Tää on tässä tullut oltua kaiken näköisissä paikoissa. Ulkolämpötila on nyt 10,6 astetta ja vesi on vähän ehkä lämpimämpää. Tuolla näkyy. Jossakin tuolla näkyy. No mikä paikka on ollut paras? Kyllä mä tässä kraaterille kiipeämisessä tykkäsin, se oli ihan hyvät näkymät. Kraateri oli jepa. Joo. Et kyllä mä sille voisin antaa semmonen 13 kuumaa lähdettä. Eikö vois antaa kans 5 noita kuivattua turskaa. Se on aina hyvä. Ei paljon enää pysty korkeampaa ajattamaankaan oikeesti. Ei voi, ei sitten pitää mennä eri kalalajeihin tässä. Se on olla joo. En tiedä kuinka hyvin kuuluu muuten, kun vähän tuulee, mutta kuuluu mitä Onneksi kuuluu. se näkyy kuitenkin, niin se on se pääasia. Niin jo, dupanaa vaikka nämä äänet sitten jälkikäteen siltä tuntuu. Mutta joo, täällä mennään ja vietetään vielä aikaa. Varmaan me nyt tässä joku aikaa lillutaan ja... Eikä lillu tästä aletaan miettiä mitä tehdään tänään vielä, että... Niin, mikä on ajamaan eteenpäin vai? Mitä me tehdään? Päivän suunnitelma. Sais kyllä Suomenkin laittaa oikeesti tämmösiä kylpylöitä. Joo. Eihän niin vaikea voi olla. Aina kun Suomessa ei oo sitä geolämpöä ihan samalla. Katsotaan sähkölämmitys. Sähkölämmitys. Sehän on se halvin lämmityksen muoto. Kaikki Suomen järviin sähkölämmitin. Niin. Se tulee samalla kuuman lähteen ja kalakeittos. Mutta eikö se Blue Lagoon ollut lauhdevetteen? No se on kyllä tehty joo. Sitähän lauhdevettähän meillä riittäisi kyllä Suomessa. Kyllä. Jatketaan keissiä täältä lämpimän veen parista. Kyllä. Pyöräytetään vielä ympäri. Ai. Olisit ottanut sen kolikon ja myynyt sinne jonossa vaan. Ai niin se.